Yo, I ain't here for the money, I ain't here for the fame. Though it might be nice to own a jet plane, I'ma do it all for you. Come along and see. Moro vaan kaikille. Meikäläisen nimi on Jonttu Loks ja tervetuloa uuden videon pariin. Tämä video aiheena on, että nyt ollaan äipällä. Joo. Näin on. Nyt ollaan sitten äipällä ja tulin just äsken himaan. Himaan, siis äitille tulin, et joo, päätin nyt sulkea toi niiden makuuhuoneen ovi heti, etten käy moka, että mä näytän niiden naama, kun tuolla on niiden hääkuva seinällä, suoraan just siihen. Näkyvyyteen, että kamera lipsahtaisi niiden naama. Niin. Kunnioita nyt niiden yksityistä. En halua, että mieleen. Tai siis en halua, että äitille ruveta kaupungilla huutelemaan. Se on eri asia, että mulle voi huutella, koska mä olen näyttänyt jo homman naamaa monta vuotta täällä YouTubeessa sekä TikTokissa jo. Niitä huuteluita alkoi jo tulla, kun musta tuli TikTok-kuningas. Niin. Heti kun tuli 19 000 seuraajaa ja sitten kun näitä ei niin kivoja nimejä alkoi tulla chattiin, niin sen jälkeen ollaan huudellut siitä nimestä ja niin, joo. Mä avasin äsken GTAn, joo. Ja mä tein siitä videon. Ja mä otin sitten Xboxiinkin mukaan ja sitten muutama peli. Joo. Nyt ollaan noin 4 viikkoa täällä äidillä. Että näin on. Joo. Ja mä aion asentaa heti tää GTA. Joo, nyt on sitten äipällä koko kesälomaan. Ja. Joo. Näin on. Mutta joo, se on sitten moro! Tila kanavaa!